Ja tämä on tehokas varsinkin. Tätä ei oikeastaan kannata käyttää tuolla kaksulotteisessa avaruudessa, vaan varsinkin kolmiulotteisessa. Ja otetaan nyt esimerkiksi tämä äskeinen. Vaikka näin tuosta edellistä esimerkistä. Ja jos me tästä muokataan nyt tätä oikeata puolta, kerrataan noin sulut auki täällä. T kertaa miinus 3i miinus 3 T, I, T kertaa 8J, 8TJ ja T kertaa miinus 6K, miinus 6TK. Ja yhdistellään tällä oikealla puolella, juuri niin kuin tavallaan esimerkissäkin, niin yhdistellään, että paljonko meillä on I, J ja K. Eli tuolta otetaan noin iit, niputetaan tänne, otetaan jiit, niputetaan ne tohon. Ja sitten meillä on vielä noin koot tuossa. Ja tehdään selvitys siitä, että paljonko yhteensä on tuota iitä. Siellähän on 3 miinus 3 t verran iitä. 3 iitä tossa ja miinus 3 t verran iitä tossa. Tämän verran on iitä. Jin kanssa sama homma, paljonko meillä on jiitä, miinus 6. Ja plus 8 t. Verran jiitä. Ja koolta mulla on tuossa yksi kappale, yksi k, miinus 6 t koota. Ja niin, tässähän on nyt tuo suoran jokainen piste, P. Jokainen piste, mikä on tällä suoralla, tai se on just tämä tässä, mikä äskeisessä esimerkissä pyöri. Niin sen koordinaatithan on annettu tässä. Paljonko sinun pitää liikkua x-akselilla, paljonko pitää liikkua y-akselilla, paljonko pitää liikkua z-akselilla, että pääset suoraan jokaisen pisteen p-koordinaatteihin. Ne on annettu tuon parametrin t-avulla. Eli voidaan lausua toi jokainen koordinaatti x, y, z. Että x on rikosta suoraan johonkin pisteeseen. X on 3 miinus 3 t. Y on 6 plus 8 t. Ja Z on 1 miinus 6 t.
Näin. Ja tätä sanotaan, että tämä on suoran parametrin muotoinen yhtälö. Joka on paljon parempi tuommoiseen, että onko joku piste suoralla. Tämä on tehokkaampi näihin tehtäviin, että onko piste suoralla. Ja yleisesti tuosta huomataan, jos tiedetään suoran suuntavektori S ja yksi piste suoralta, niin suoran parametrin muotoinen voidaan lausua. Mitä tuossa äsken tapahtui tuossa meidän hommassa? Kun muodostettiin tuo parametrimuotoinen yhtälö, niin me tiedettiin tästä suorasta toi suuntavektori -3, 8, -6. Eli sieltä tuli aina noin x, y, z, noin t. Sitten me tiedettiin se yksi suoran piste, 3, -6, 1. Ja jos me tiedetään S, suuntavektori, niin me kirjoitan tämän yleisesti tämän S. Se on, siellä on vaikka X nollan verran iitä. Jonkun x verran iitä plus y nollan verran iitä, jonkun y verran iitä plus z nollan verran k. Tämmöinen suuntavektori meillä on. No x, y ja z on jotakin numeroita, mutta edessä meillä se oli tämä -3i + 8j - 6k. Ja yksi piste suoralta. Eli vaikkapa esimerkiksi tämä oikeastaan tehdäänpä näinpä, että täällä suuntavektorissa on vaikka SX verran iitä. Tälleen on teidän kirjassakin on näin. Tämä on järkevämpi kirjoittaa S yn verran iitä ja suuntavektorin komponentti S z verran k. Täällä on sitten tässä pisteessä on ne x0. No senkin joudun tekemään kaupuolelle. Tämmöiset koordinaatit tiedetään siltä suoralta ja suuntavektori tiedetään siltä suoralta, niin tosiaankin koordinaateista suoraan nämä parametrien alut, eli x0, y0, z0. Sitten tuosta suuntavektorista aina, paljonko on iitä t perään, paljonko on jitä t perään, paljonko on k. Eli tuonne tulee sitten suuntavektorin x-suuntainen komponentti t perään. Tuonne tulee suuntavektorin y-suuntainen komponentti t perään ja tuonne tulee suuntavektorin z-suuntainen komponentti t perään, missä toi piste
vaikka itse tää on suoran mikä tahansa piste.